Parhaat drivit ja välinetestit tarjoaa Ford. Tehosport, urheilujuomat ja ravinteet. Lisää tehoa golfkierroksille. Golfparin valmennuksen tarjoaa autolämmön markkinajohtaja Defa. Premiumia auton ja tien välissä. Testivoittaja Continental tarjoaa kenttätestit. Mitä tekee Spinnosport? Spinnosport tuotteistaa urheilutuotteet markkinoille. Ja nyt on kaksi tuotetta syntynyt. Ja Spinno-rotaatiolaite ja Spinno-painomaila, Spinno-timing. Ja tämä rotaatiolaite on nyt, mitä tässä esitellään, niin laite on kehitetty alun perin golfareille, sitten kohderyhmä on laajentunut aika paljonkin. Ja huomattu, että tällähän voi harjoitella oheisharjoittajana hyvinkin monet lajit. Ja idea on se, että vatsalihakset ja koko kehon kineettinen ketju vahvistetaan seisten ja stopparijärjestelmä antaa liikkeelle alun ja lopun. Ponnistetaan ikään kuin maata vasten, nyt stopparia vasten ja laite pyörähtää ja stoppari tulee vastaan. Eli itse voit valita sen, kuinka paljon liikut siinä. No mä oon markkinoilla nähnyt muutaman vähän vastaavan tällaisen kuin tämä spinnorotaatio. Miten tämä nyt sitten eroaa näistä kilpailijoistaan? Se on nimenomaan tämä patentoitu stopparijärjestelmä. Eli liikkeellä on se alku ja loppu, jolloin saadaan siitä dynaaminen kiihtyvä ja päästään alusta loppuun. Ihan niin kuin kaikki heittolajitkin, moukariheitto, kiekoheitto, keihäänheitto, niin on tarkoitus kiihdyttää ja saada välinelento. Se energia vapautuu niin kuin golfissa pallosta vapautuva energia lentää sitten pallo pitkälle. Eli tämä on se ero ja lisäksi tämä on vähän vahvempi, isompi laite, kestää treenin kuin treeni. Mitä kaikkea tässä voi nyt sitten treenata? No itse mä tykkään treenata ja olen huomannut muidenkin treenaavan käsipainoilla esimerkiksi tuttuja liikkeitä, hauiskääntöä, olkapäitä, vipukääntöä. Kaikkia tuttuja liikkeitä, mutta käsky lähtee keskikropasta ja vaikka se on tuttu liike, niin nyt siinä on koko keho mukana. Ja se tekee siitä tutustakin liikkeestä mielenkiintoisemman ja tehokkaamman. Ja nyt sä oot luvannut ihan kunnolla näyttää, että miten tämä käytännössä toimii. Kyllä ja pääset itsekin testaamaan. Yes. Eli tässä on tämä rotaatiolaite. Idea on siirtää, valita 60 asteen välein, kuinka paljon liikkumismatka, 60, 120 ja vastapäätä on tietenkin 180. Stoppari kiinni ja vapaasti niillä välineillä, mitä kotoa löytyy. Nyt mä aloitan jumppa kepillä rotaatio. Ja vähän jalkoja mukaan. Rotaatio tehostuu. Noin. Sitten esimerkiksi kahvakuulalla. Vaikka valitaan 120 astetta, kahvakuulan kulkema matka on yli 360. Kaareva liike, kun jalat tulee mukaan. Erittäin tehokas. Tuttu liike monelle. Kehittää koordinaatiota samalla. Matkan varrella on tullut uusia kohderyhmiä tähän ja käyttötarkoituksia monikäyttöisyyttä laitteelle. Yksi mielenkiintoisimmista on pleikkari Nintendo pelimaailmassa. Kapula kädessä voi pelata tennistä. 60 astetta voi pelata pingistä. Sitten siellä on lisäksi nyrkkeilyohjelma. Yksi mielenkiintoinen, mitä kokeiltiin tuossa ja toimii oikein hyvin, laskettelu tämän laitteen päällä, kun pelaa sitä pelimaailmapeliä. Eli pelimaailmasta tulee vähän fyysisempi tämän laitteen ansiosta. Energia kuluu. Vielä oikein hyvä. Tuossa voisi periaatteessa antaa venyä vähän pidempään. Okei. Okay. Ettei lähde ihan niin nopeasti sieltä. Hyvä. Nyt se suurempi tuo rotaatio. 8 kiloa. Okei, okay, hyvä. Mene moukariheittopiilis tai tahansa. Heti täältä. Samalla lähtee kääntymään siinä kohdassa. Heti tekemään käännettä ja liikettä.
kasvaa lantio räjähtää eteen. Moukari. Joo. Golf gripillä. Muista, vatsalihaksista lähtee käyntiin. Vatsa tiukkana. Huhhuh, onpa tehokas laite. Kyllä tää toimii. Pirun hyvä laite kyllä. Ja vois kuvitella, että niille junnuillekin sinne kotiin, niin tämän päältä kun vähän pleikkariin pelaa, niin tulee tehokas treeni samalla. Kyllä. Kiitos.